ja sitten Grashka Slobochev, sieltä nostaa kiekko sitten puolustaja Kolesnikov päätyy ja sinne Jaila Uof tilanteeseen, Kolesnikovin laukaus epäonnistuu, siihen pääsee vuorostaan sitten väliin suomalaisvalaiset Janne Pesonen, katsotaan sitä kokoonpanon Pesonen, Immonen pyörällä, kyllä Granlund on ollut kokoonpanossa poissa ottelun toisen erän loppupuolelta lähtien, eli siinä on selkeä muutos, mikä on tähän ketjuun nyt tehty. Nopeasti kuitenkin sieltä ainakin Pesonen lähtee vaihtoinen, niin Pesonen tulee sitten Niko Navasen kentän jälleen, varmaan hyödään siis Tuomas Kiiskinen. Suomen tämän hetken tämän ottelun 1-1 lähtien Valtteri Filppulan ohjalla ja toisessa laidassa pyörii sitten Leo Komarov. Niskalla nyt kentällä vuorostaa sitten Kiiskinen. Ja tosiaan niin kuin studiostakin muutamaan kertaan on todettu, niin Kiiskinen pienestä koostaan huolimatta jakelee kyllä hurjaa pommeja. Tapanen keskellä katkaisemassa, Komarov painaa kiekon päätyy, sinne painaa Kiiskinen ja siinä saa nyt todella tarkkana olla sitten Kazakstanin pelaajista. Rimarev jatkaa keskialueen puolelle yksilöstä sololla, se tuppaa vähän olemaan. Komarov ohittaa siinä tai yrittää ohittaa siinä Juuso Hietasen ja Niskala ränniin, Komarov. Siinä puolustaja Shavchenko ei pääse kiekkoon, niin niillä keskellä on tyhjää tilaa jälleen. Ja Juuso Hietanen pökkää kiekko sinne päätyyn ja perään painaa Komarov. Ja nyt on taas pikkasen kiirettä. Komarov menee siellä niin, että pelti tutisee, kun hän menee sinne Kazakstanin pelaajien sekaan. Ja niinpä pääsee sieltä suoraan pommittamaan sitä vuorostaan Tomi Jaakola. Ja vaaleissa Biström. Erittäin hyvä karaus sieltä jälleen. Ja Petri Kontilalla naputtaa syvän Jaakolalle. Nyt sitten vasta hyökkäykseen. Pelattu 3 minuuttia ottelun.